Alright. 10K tapahtuu vihdoinkin. Seppokalis tulee nyt ja jotkut onnekkaat saattaa olla live-lähetyksestä tähän aikaan vielä. Oh my god. Noniin. Onks jengi valmiina? Odottakaa pieni hetki vielä. Kohta taikoja rupee tapahtumaan. No niin, mä käännän kameran nyt. Oh my. Pitäisikö näyttääkö hiukset? Kuka ei ole nähnyt varmaan näitä auki oikeastikin. Kattokaa. Nämä on oikeesti niinku näin pitkät. Se on vedettävä. Mä vedän nyt sitten. Vedettävä. Oh my god. Pidetään pientä muovipussia. Oh no! Oh no! Oh no! Mä lupasin joskus tänne. Aha. Oi vitsi, tää on pahan näköinen. Tää on pahan näköinen äijä. Tilanne tulehtuu iltastriimissä. Tästä ei oo paluuteena. Oi, mitä? Oikein. Oh no! Kattokaa! Mitä? Tulee viimeinen rivi. Mitä? Lopeta! Kattokaa! Äijä. Meitsi on toimitusjohtaja. Siis, oh my god, oikeesti.